Tulosruudusta hyvää iltaa. Yleisurheilun MM-kisossa Budapestissa vietetään päätösiltaa. Parhaillaan on käynnissä muun muassa miesten keihäänheiton loppukilpailu. Oliver Helander kiskaisi heti kilpailun avanneella heitollaan 83-38. Se jäi hänen parhaakseen. Helander on tällä hetkellä kilpailussa seitsemäntenä. Ja kärjessä on Intian Neeraj Chopra, jonka keihäskaari kantoi lukemiin 88-17. Kilpailu on siis vielä kesken. Ella Junnila ylitti 190 naisten korkeushyppyn loppukilpailussa. Kyseessä oli hänen kauden toiseksi paras tulos. Junnilan sijoitus oli kilpailussa jaettu 13. Suomalaisnainen oli viimeksi nähty MM-kisojen korkeushyppyn finaalissa 40 vuotta sitten ja kilpailu on yhä käynnissä. Antti Pihlakoski jatkaa Kansainvälisen yleisurheiluliiton hallituksessa kolmatta kauttaan. Jatkopesti julkaistiin vain muutama päivä ennen Budapestin MM-kisojen alkua. Pihlakoski myöntää MTV Urheilulle, että kaikki Budapestissa nähdyt uudistukset eivät toimineet. Yleisurheilun MM-kisat päättyvät myöhään sunnuntai-iltana, mutta jo nyt voidaan sanoa, että kisat Unkarin pääkaupungissa Budapestissa ovat olleet isossa kuvassa onnistuneet. Unkarilla vaikuttaa olevan tavoitteena olympialaisten saanti, ja yleisurheilu on olympialaisten kuningatar, olympialaisten ykköslaji, ja he ovat havitelleet näitä yleisurheilun MM-kisoja pitempään, nyt kun stadion on saatu kuntoon, niin täällä on käytännössä fasiliteetit kaikille olympialajeille kesäolympialaisten pitämiseen, ja he ovat panneet parastaan. Kisat ovat erinomaisen hyvät. Yli 400 000 katsoja paikan päällä. Yleisurheilu on myös showbisnestä ja Budapestin MM-kisoissa on yleisölle haluttu tuoda uusia elementtejä seurata kilpailuita. Aikavertailuun joutuneille urheilijoille rakentui odotushuone, jossa he joutuivat jännittämään kameroiden edessä jatkoon pääsyään. Siis ideat ovat hyviä, mutta mun mielestä vielä voisi vähän parantaa sitä toteutusta, että tämän hot seat tai odotushuoneen ideahan on sinänsä varsin mukava, mutta jos ei nähdä sitä reaktiota, välitöntä reaktiota, kun urheilija ymmärtää, että onkohan päässyt jatkoon vai ei, niin se on varmaan sellainen, mitä kansa kaipaa. Ja asioita on paljon aina kehitettävissä ja niitä kehitetään. Muutakin kehitettävää löytyy. Budapestin liukas hyppypaikka on aiheuttanut parranpärinää ja loukkaantumisia urheilijoille. Moni tähti koki, että uudistettu lankku on liukas ja jopa vaarallinen. Mä olen itse ottanut sen asian esille. Mun mielestä MM-kisat ei ole sellainen paikka, mihin urheilijat tulee loukkaantumaan sen takia, että meidän tekniikka olisi jollain tavalla huono. Että nykyteknologialla ei tarvittaisi tämmöistä vahaa enää lainkaan tämmöisissä arvokisoissa. Ja se on varmaan asia, jota me keskustellaan. Myöskin vielä radikaalimpi ajatus on ollut, että pitääkö olla lainkaan hyppylankkua, vai voisiko olla niin kuin tämmöinen ponnistusalue, josta ponnistetaan, ja ihan oikeasti se todellisin pitkä hyppy on se, joka voittaa.